isoja arvokkaita sijoituksia, kun liikkeelle ollaan ja perällä rajalla keskeytettävä tulee välimäki vetäsee välistä ykköseksi, on ykköspaikalla nyt rajalla, lähtee haastamaan ulkolinjaa ja saman tien on Välimäen kimpussa kuin Herhiläinen ja tämä kaksikko erkaantuu, Välimäki ei anna periksi, rajalla joutuu leikata sisään tässä vaiheessa ja väli kasvaa kolmantena olevaan noin 20 metriä. Missä on Keskikallio tässä vaiheessa sijalla? 7, nelospaikalla Hongisto, kolmantena Välimäki, Välimäki kolmantena. Näin se piti olevan ja perällä on se, joka on ykkösenä. Seuraus on oikein, se on se pääasia, eli Kauhajoen suuntaan. Siinä mielessä kauhajoelaiset antavat kyllä siimaa näissä asioissa perällä rajalla. Sen jälkeen Välimäki 20 metriä väliä tulee Alasaari. Alasaari tuo kolme letkaa, sen jälkeen tulevat TVK-kalustot, kyseessä Suotulan kalusto sekä Keskikallio. Hongisto keskeyttänyt, penkan päälle jääty, ja nyt mennään keskustelemaan S-ratatuomaripisteen kanssa. Mitäs tekee Jonttu tuolla takakaarteella? Onko menettänyt sitten yhden sijoituksen? On tässä vaiheessa sijalla kolme. Onko tullut probleemaa? Perällä kärjessä edelleen kakkosena Välimäki ja Jonttula auto hyytyy. Nyt on Alasaarella. Tusinan paikka. Miljoonan taalan paikka nostaa pykälää ylemmäksi. Keltaiset tiput helpottaa Jonttua. Kukaan ei mene miinaa tuossa vaiheessa, vaan miten käy? Nyt kun mennään ohi, 9-4 perällä A-han. Tätä katsi Välimäki C-he. Ja nyt se rajalla jäi. Ja kyllä siellä Alasaari meni C-hen. Ja Keskikallio nousi sijoituslähtöön.